Joo, kiitoksia. Palataan takaisin päihteiden maailmaan. Oikein kiva päästä puhumaan teille tänään. Mä oon tosiaan erikoistutkija THL:n päihteiden riippuvuusyksiköstä. Ja tämä esityksen tulokset, ne pohjautuu julkaistuun artikkeliin, yhteiskuntapolitiikka-lehdessä julkaistuun artikkeliin. Siinä oli myös kollega, tutkimusprofessori Pia Mäkelä. Hän oli siinä ensimmäisenä kirjoittajana. Ja tuloksista saat viitata. Nämä on julkaistuja tuloksia tosiaankin. Eli meidän tutkimuksen lähtökohtana oli tämä mielenkiintoinen nykytilanne. Eli viimeisen 50 vuoden aikana Suomen alkoholin kokonaiskulutus on laskenut vain kahtena eri periodina. Ja ensimmäinen periodi tapahtui lamavuosina, 1991-1994. Näkyy täällä tämä kokonaiskulutuksen lasku. Ja sen jälkeen toinen periodi alkoi vuoden 2008 jälkeen ja on jatkunut sitten viime vuoteen saakka. Ja näitä molempia periodeja on yhdistänyt se, että kyse oli ensin lamasta, ja nyt sitten tämä uusin periodi on ollut talouden taantuma, ja sen lisäksi alkoholiveroja on nostettu. Eli tässä on selkeästi ollut tämmöisiä niin kuin taloudellisia tekijöitä taustalla näiden molempien laskukausien aikana. Mutta me tosiaan haluttiin lähteä sitten erittelemään, että ketkä ne sitten on ne, keiden kulutus on laskenut. Ja vielä isompi ja polttavampi kysymys, että kun kokonaiskulutus on lähtenyt laskemaan, niin onko alkoholin käyttötavat muuttuneet? Tai voisi puhua tällaisesta alkoholin käyttökulttuurisista ilmiöistä, niin ovatko ne muuttuneet sitten samalla? Eli tarkemmin sanottuna me katsottiin, että keiden kulutus on muuttunut vuosien 2008 ja 2016 välillä ja millainen kulutus. Eli me katsottiin raittiutta, säännöllistä käyttöä ja humalakulutusta erilaisilla mittareilla. Mä en tässä nyt käy niitä kaikkia artikkelissa olevia indikaattoreita läpi, mutta tässä nämä on nämä tärkeimmät tekijät. Ja sitten tämä viimeinen kysymys, joka voisi indikoida mahdollisesti tällaisen niin kuin kulttuurin muutosta. Eli kun me katsotaan paljon alkoholia ja vähän alkoholia käyttäviä ihmisiä, niin miten heidän alkoholinkulutus on muuttunut? Aineistona me käytettiin Suomen pisintä aikasarjaa liittyen alkoholin käyttöön. Eli vuodesta 1968 asti kysytty ja pyöritetty juomatapatutkimus. Eli me sitten käytettiin näitä kolmea viimeisintä vuotta. Ja juomatapatutkimus on tosiaan nykyisellään tilastokeskuksen toteuttama käyntihaastatteluna, erittäin harvinainen nykyään. Mennään ihmisten ovelle, haastatellaan face to face. Ja jokaisena kertana tämä on toteutettu syksynä, syys-lokakuussa, joka tarkoittaa sitä, että se on ollut tällainen mahdollisimman tavallinen arki. Ei mitään juhlapyhiä tai muita vastaavia sotkemassa sitä ja tuomassa piikkejä ihmisten alkoholin käyttöön. Eli tulokset on todella hyvin vertailtavissa. Ja jokaisena vuonna meillä on ollut satunnaisotos 15-69-vuotiaasta suomalaisesta väestöstä. Tässä uusimmassa 2016 juomatapatutkimuksessa oli myös 70-79-vuotiaita, mutta mä en nyt tässä käsittele heitä, koska me katsotaan vaan näitä ikäryhmiä, joita me voidaan vertailla. Ja vielä yksi katsantoaineisto, ennen kuin mä alan käymään läpi niitä tuloksia.
Eli mikä oli huomattavaa tässä uusimmassa 2016 tutkimuksessa oli se, että vastausprosentti tippui hieman aikaisempaa alhaisemmaksi. Se oli silti kansainvälisestikin verrattuna erittäin hyvä. Eli Tilastokeskus teki todella mainiota työtä tämän parissa. Saatiin 60% otoksesta haltuun. Toinen, mikä aina kun alkoholin kulutusta mitataan, niin pitää ottaa huomioon, että kuinka paljon tämä tutkimuksesta saatu kokonaiskulutus, kuinka paljon se vastaa tilastoinnista saatua, eli myytyjen alkoholilitrojen määrää. Ja nämä luvut tarkoittaa tässä sitä, että kun tultiin vuoteen 2000, niin keskitytään tähän viimeisimpään. Eli kun kulutus laski vuodesta 2008 vuoteen 2016, se laski tosiaan tuon 14%, niin meidän tutkimuksessa se laski enemmän, eli se laski 28% näiden 2008 ja 2016 välille. Eli toisin sanoen tämä tarkoittaa sitä, että meidän tulokset yliarvioi tätä laskua. Eli sitä laskua on ikään kuin tapahtunut meidän tutkimustuloksessa vähän liikaa, mutta joka tapauksessa tämä on hyvä pitää mielessä. Eli nämä on jonkin verran aliarvioita. No niin, eli ensimmäinen indikaattori, mitä me katsottiin, niin oli raittius. Ja pitkäaikainen kehitys raittiudessa on ollut se, että raittius on vähentynyt koko ajan, ja erityisesti naisten raittius. Se on muuttunut eniten. Mutta sitten kun tultiin 2000-luvulle, niin huomataan, että itse asiassa raittius on sekä miehillä että naisilla. Se oli ensin tässä 2000-2008, niin siinä tuli pieni muutos ylöspäin, mutta sitten uusimmassa tutkimuksessa raittiiden osuus oli jo miehillä 12% ja naisilla lähes 15%. Sitten kun me katsottiin ikäryhmittäin tätä samaa muutosta, niin voitiin havaita, että suurin muutos oli täällä nuorissa ikäryhmissä ja sitten työikäisten ryhmässä. Muista tutkimuksestahan myös tiedetään jo, että alaikäisten alkoholinkäyttäjien raittius on ollut nousussa jo todella pitkään, mutta et nyt tämä näkyy myös sitten juomatapatutkimuksessa, tämä vastaava trendi. Täällä on tosin aika pieni ryhmä niitä alaikäisiä, mutta joka tapauksessa tässä oli selvä tämmöinen ikäryhmäero, että missä raittius lisääntyi. Yli 50-vuotiailla ei ollut vastaavaa kehitystä, ja tämä johtuu siitä, että sinne ikäryhmään tulee koko ajan uusia kohortteja, jotka ovat tottuneet juomaan edellisiä kohortteja enemmän, eli tulee menemään vielä kymmeniä vuosia, että nämä kohortit, joissa nyt raittius on kasvanut, tulevat sitten 50 vuoden ikään, ja kenties siellä sitten raittius alkaa nousemaan tästä 14% ylöspäin. Mutta se jää nähtäväksi. Sitten oli tätä millaista alkoholin käyttöä, millainen alkoholin käyttö on muuttunut. Eli me katsottiin alkoholin käytön useutta ja tällaista, että juodaan useammin kuin viikoittain, eli lähes joka päivä tai joka toinen päivä. Niin tässä huomattiin, että täällä oli tapahtunut laskua myös sekä miehillä että naisilla. Ja laskua oli kaikissa ikäryhmissä, eli siinä ei ollut vastaavaa tällaista, että vain nuoret aikuiset tai työikäiset olisi, että heidän alkoholin käytön säännöllisyys olisi muuttunut. Eli tämä tapahtui kaikissa väestöryhmissä. Sitten oli humaltuminen, eli me katsottiin tällaista, tämä on aika lievä mittari, eli kerran kuukaudessa vähintään on juonut 5 annosta tai enemmän. Tämä 5 annosta on kansainvälisesti vertailukelpoinen määrä, mutta niin kuin tässä aiemmassa esityksessä tuli esiin niin
Suomessa juodaan kyllä aika huomattavasti suurempiakin määriä kerralla. Mutta katsotaan niitä itse asiassa myöhemmin vielä, niitä tuloksia. Mutta joka tapauksessa tässä ei ollut niin suurta muutosta, mutta voitiin havaita kuitenkin, että miesten osuus oli laskenut. Ja tämä oli itse asiassa myös tilastollisesti merkitsevä tulos. Nämä löytyy artikkelista, ne tilastolliset testaukset. Ikäryhmissä tämä humaltumisen lasku oli selkeintä tuolla nuorimmassa ikäryhmässä. Sitten katsottiin tämmöistä vähän äärimmäisempää humalaa, eli 13 annosta tai enemmän. Siinä ei myöskään ollut niin suuria muutoksia, mutta joka tapauksessa myös miesten osuus, eli niiden miesten osuus, jotka on juoneet vähintään kerran edellisenä vuotena 13 annosta tai enemmän, heidän osuus miehissä oli laskenut. Ja vastaava tulos nuoremmissa ikäryhmissä. Eli kun me tässä vaiheessa katsottiin yleisellä väestötasolla näitä muutoksia, niin me voitiin huomata, että siellä on jotain laskua. Mutta me sitten haluttiin tarkennusta siihen kysymykseen, että okei, että nyt prevalenssit on laskeneet esimerkiksi humalakulutuksessa, niin millaista se humalakulutus sitten edelleen on vuonna 2016? Ja sitä varten me tehtiin sitten tämmöinen aluksi hieman epäselvältä näyttävä kuvio, mutta tämä tarkoittaa sitä, että tässä turkoosilla on piirretty naisten kuvaaja. Täällä ihan vasemmassa reunassa on raittiit, eli heitä on se noin 15%. Ja sitten kun me lähdetään tästä menemään oikealle päin, niin täällä näkyy eri annosmääriä. 1-2 annosta, 3-4 ja niin edelleen. Ja tämä graafin korkeus kertoo, että kuinka suuri osuus naisista on juonut tämän, eli heidän viime vuoden maksimiannosmäärä on ollut, esimerkiksi tässä tämä 1-2 annosta, niin heitä on ollut noin 17%. Eli tämä tarkoittaa sitä, että naisia, suurin osa naisista joi noin 1-6 annosta, eli se oli se maksimimäärä, suurin määrä, mitä on viimeisen vuoden aikana juoneet. Ja sitten taas näitä tämmöisiä äärimmäisiä annosmääriä oli naisilla hyvin vähän, ihan joitain muutamia prosentteja. Nämä hilaviivat, mitä näkyy tällä taustalla, niin täällä on niiden edellisten juomatavatutkimusten tulokset. Ja ne on lähes yhteneväiset. Eli me huomattiin, että itse asiassa vaikka prevalenssit on tippuneet, niin se, että kuinka paljon juodaan silloin, kun juodaan eniten alkoholia, eli tämä viimeisen vuoden maksimimäärä, niin siinä ei ollut mitään tulosta. Eli edelleen tulee niitä tilanteita, että juodaan todella paljon alkoholia. Ja tämä on erityisesti miesten maailma. Miehillä tämä kuva ei näyttää sen takia näin erilaiselta, koska näitä suuria annosmääriä on miehillä yksinkertaisesti vaan niin paljon enemmän. Eli siellä on 10% on juonut tämän 13-14 annosta ja niin edelleen. Ja miehillä myöskään ei ollut muutosta tässä maksimiannosmäärässä. Eli nämä prevalenssit, niin. Eli tämä antoi jo ensimmäisen indikaatio siitä, että vaikka juomisen määrät on vähentyneet, niin se itse tyyli, se tapa, millä sitten kun juodaan todella paljon, niin se ei ole muuttunut miksikään. Tässä on sitten toinen tapa tarkastella sitä samaa kysymystä. Eli tässä näissä taulukoissa on jaettu alkoholin käyttäjät erilaisiin ryhmiin. Eli täällä on vähän käyttävät, täällä vasemmalla ja oikealla on erittäin paljon käyttävät. Mikäli se oletus siitä, että kun alkoholin kulutus laskee, niin humaltuminen ikään kuin vähenisi siinä samalla ja tämä alkoholin kulutus tulisi vain siitä, että me juomme aina vähän kerrallaan. Mikäli tämä oletus pitäisi paikkaansa, niin silloin me olisimme nähneet sen, että nämä siniset palkit, eli täällä on aina vuosi
2008 ja 2016 laitettu rinnakkain, että sinisten palkkien olisi pitänyt nousta ylöspäin. Jokaisessa kohdassa olisi pitänyt nousta ylöspäin. Eli niiden pienten annosmäärien osuuden olisi pitänyt kasvaa. Mutta mitä me löydettiin oli se, että pienten annosmäärien, keskisuurten ja myös näiden äärimmäisten annosmäärien välinen suhde on myöskin pysynyt ihan samana. Eli ei ole tapahtunut sitä, että ihmiset juosivat vain vähän kerrallaan, eikä mitään muuta. Vaan itse asiassa ihmiset juovat vähän kerrallaan, mutta myös humaltuvat silloin tällöin. Tuolta tuli pieni hoputus, niin mä hyppään tämän viimeisen kaikista vaikeimman kuvion yli. Tutustukaa tähän artikkelissa tarkemmin. Eli nopeasti yhteenvetona, niin tärkeimpiä muutoksia vuoden 2008 ja 2016 kokonaiskulutuksen laskeessa oli se, että raittiiden osuus kasvoi. Alkoholin käyttökertojen määrä laski siinä samalla, kuten myös kerralla kulutettu alkoholin määrä ja humalajuominen vähenivät. Mutta tästä huolimatta me voitiin huomata, että vaikka se humalajuomisen useus on tippunut, niin suomalaiset raportoivat juomansa erittäin suuria määriä kerralla. Ja tämä itse asiassa EU-rahoitteinen RARHA-projekti myös tuli tähän saman tulokseen, että Suomi kuuluu sinne Pohjois-Euroopan ja Itä-Euroopan kanssa niihin kärkimaihin, jossa humaltuminen on edelleen hyvin yleistä. Ja nämä määrät on suuria, vaikka kokonaiskulutus ei olekaan yhtä kärki siellä kärjessä. Ja vielä sitten tämä loppukanetti siitä, minun olisi pitänyt näyttää se viimeinen slaidi itse asiassa todistaakseni tämän viimeisen väitteen, mutta joka tapauksessa kun alkoholin käyttö nousi 2000-2008 ja laski sitten 2008-2016, niin muutos sitten vähän ja paljon juovien ihmisten keskuudessa, niin se oli yhtäläistä. Eli ei tapahtunut sillä tavalla, että paljon juovat olisivat jääneet juomaan paljon ja kaikki muut olisivat vähentäneet kulutusta, vaan sitä vähentymistä tapahtui kaikissa näissä kulutusryhmissä. Eli ei tullut minkäännäköistä eriytymistä. Mutta tähän tosiaan ei nyt ole aikaa perehtyä tämän tarkemmin. Siinä vielä viite artikkeli. Kiitos. Kiitos Janne. Ja sori pikkuhoputuksesta, se kuuluu rooliin. Mutta tässä kohtaa meillä on tosiaan peruuntunut kommentaattori Ismo Tuominen, joka hallitusneuvos STM:stä joutui menemään vielä kerran eduskuntaan seuraamaan alkoholilain valmistelua sosiaali- ja terveysvaliokuntaan, joka jättää meille enemmän tilaa kommenteille. Ja kuten sanottu, tässä samassa voisin ottaa myöskin niitä rahapelikulutusta koskevia kysymyksiä ja kommentteja sekä Annelle että Jannelle. Anne ja Janne samalla. Eli vitkaan vaihtuu viinatapa, Jussi Simpura, vanha otsikko juomatapatutkimuksesta edelleen. Oliko yleisöstä nyt reaktioita? Kumpaan tahansa aiheeseen. Solje. Aha, anteeksi, Teemu Kaskela täältä ensin. Kaskelan Teemu Akninkasäätiöltä. Olisin oikeastaan kysynyt siihen rahapeliin liittyen oikeastaan siitä, että kun siinä on niin selkeät ne erot miesten ja naisten ikään kuin ikäryhmissä, niin onko se niin kuin kansainvälisesti samantyyppisiä tuloksia vai onko tämä joku suomalainen ilmiö? No itse asiassa en ole löytänyt ainakaan kansainvälisissä tutkimuksissa tämän tyyppistä tai ainakaan niin kuin näin vahvaa, että toki tiedetään, että ikäryhmissä naisilla ja miehillä on eroja. Ja itse asiassa tämä naisten pelaamisen lisääntyminen näkyy jo 2007-2009 välillä. Et naisten pelaaminen lisääntyy nimenomaan tässä 50-vuotiaiden ja sitä korkeampien ikäryhmässä. Että se on ilman muuta semmoinen kyllä, mikä on mielenkiintoista ja tärkeää myös katsoa vähän tarkemmin, että mitä siellä naisten pelaamisessa tapahtuu. Ja siinä 50-ikäryhmässä on myös internetpelaajien osuus aika suuri, että
Saanko mä kysyä Jannelta? Totta kai. Me tässä rahapelitutkimuksessa, rahapelikyselyssä ekaa kertaa nyt kysyttiin vähän tätä pelaamisympäristöä, että missä ihmiset pelaa ja millä tavalla, niin että onko alkoholin osalta ja mitä tiedetään siitä, että et onko se muuttunut, että millaisissa ympäristöissä ja miten ihmiset niin kuin juo tässä vuosien varrella? Oikein hyvä kysymys. Siis alkoholia juodaan koko ajan enemmän ja enemmän kotioloissa ja pariskunnat juovat keskenään. Eli tämä kehitys on jatkunut tässä siis kymmeniä vuosia jo. Eli yksityisissä tiloissa ja samalla ravintoloissa juominen on vähentynyt, mutta joo, kyllä tämmöinen selkeä trendi on. Kiitos. Solja Niemelä. Joo, kiitos tosi hyvistä esityksistä. Tuossa on teillä hirveä määrä dataa varmaan ja kaikennäköisiä suunnitelmia on nämä trendit nyt tavallaan tällainen selvinä. Itse mietin sitä kouluterveyskyselystä tehtyä tuoretta väitöskirjaa, jossa minulla oli ilo ja kunnia olla vastaväittäjä, niin sen takia tonkenut sitä tarkemmin, eli Torikan Antin väitöskirja, jossa oli pengottu sitten näitä taustatekijöitä ja tämä niin kuin yläasteikäisillä havaittu laskeva trendi kokonaisuudessaan, mutta sitten kun ruvettiin penkoon taustatekijöitä tarkemmin, niin niillä nuorilla, joilla vanhemmat oli matalasti koulutettuja ja työttömiä, nuorella itsellä oli depressio-oireita, niin siinä nähtiin ihan selvä humalajuomisen nousu, erityisesti tytöillä. Tässä niin kuin tavallaan tässä alkoholikeskustelussa, mikä on aivan mahtava trendi, että yleinen trendi on alaspäin, mutta kun meillä on kuitenkin ihan selvää polarisaatiokehitystä olemassa, niin miten kommentoit tätä ja miten meinaatte jatkossa näitä asioita penkoa, että onko tämä todellakin tasa-arvoinen kehitys kaikille näin, ja samahan voisi niin kuin heittää myöskin rahapelipuolelle. Joo, siis erittäin tärkeä aspekti alkoholin käyttöön, ja siis meillä on tällä hetkellä valmisteilla Suomio-kirjan seuraaja, missä tulee olemaan artikkeleita, jotka erittelee näitä tuloksia vielä enemmän sitten esimerkiksi koulutusluokittain. Meidän ensimmäisessä versiossa itse asiassa oli koulutus mukana tässä, mutta jostain syystä me ei saatu kiinni niitä muutoksia, että ne olisi olleet tälle väestötasolla niin suuria, että siinä oli jotain. Joo, mutta joka tapauksessa tätä tullaan niin kuin tutkimaan vielä tulevissa artikkeleissa tarkemmin. Tämä oli tämmöinen niin kuin yleispätevä katsaus ensin niin kuin väestötason trendeihin. Hyvä kommentti. Joo. Mä voisin rahapelaamisen osalta kommentoida sellaista, niin kuin aikaisemmin tuli puhe just tämä eriarvoisuus ja myöskin nämä tietyt ryhmät, jotka niin kuin työttömät ja lomautetut ja vähemmän koulutetut, joiden selkänahasta niin kuin rahat paljolti tulee, niin sen lisäksi me ollaan tehty meillä on ensimmäistä kertaa nyt käytössä kyselytutkimuksen tukena rekisteridataa. Ja siitä on julkaistu yksi artikkeli, jossa me katsottiin, että peruskoulun lukuaineiden päättötodistuksen keskiarvoa ja sitten, että miten se suhteessa rahapelaamiseen viikoittain tai sitten riskitason rahapelaamiseen näillä mittareilla mitattuna on yhteydessä. Ja se aineisto on ainoastaan alle 30-vuotiaille, koska tosiaan sitä rekkaridataa ei ole saatavilla sitä vanhemmille, ja löydettiin yhteys. Eli että sellaiset naiset ja miehet, joiden peruskoulun päättötodistuksen keskiarvo on ollut heikompi, niin he myöhemmin elämässään pelaa viikoittain rahapelejä useammin, ja myöskin pelaa riskitasolla useammin. Ja siellä näkyy pieniä sukupuolierojakin. Mutta että semmoinen artikkeli on tullut jo ulos. Kiitos kysymyksistä ja vastauksista. Mä tässä vaiheessa vihellän tämän osion poikki ja siirrytään eteenpäin, jotta pysytään siinä aikataulussa ja päästään syömäänkin jossain vaiheessa. Seuraavaksi kutsuisin estraadille Patrik Sandströmin.